No niin, saavuttiin Rullakivirannan polun lähtöpisteeseen. Koko komppania matkassa, katsotaan miten me selvitään tosta. Meille tuli lasten kanssa rajaa vastaan, että sen verran oli jyrkkä ja liukas tuo reitti, niin Aiski ja Samppa ja Eino jatkaa vielä matkaa. Me kävellään rantaa pitkin takaisin, niin menee. Meillä alkoi lepponen kotimatka. Sitten eteenpäin. Selvittiinkö? Ei muuta kuin tietäkin köpötellä autolle sitten. Jatketaan vaan. Oliko paha? Anna! Tuosta meidän pappaan. Oliko väkevä? Onko hyvä? Siellä se nyt on. Rullakiviranta. Näitä. Oliko Eino rankka matka? Tuolla vaan pienempiä. Mennään niitä katsomaan. No niin, on. Onko sulla pähkinätauko? Miten me saavuttiin näin nopeasti? Tultiinko me vähän oikoreittejä? Perus iltapuhde, koukku kiinni kengässä. Olis paha! Oli aika rankka. Oli oikeesti rankka. Mä olin ihan reipas. En oli niin reipas. Muokee kivi. Oliko Eino hyvä retki? Joo. Niin, niin aika hienoja kiviä. Hyvää yötä. Sammelin kanssa lähdettiin iltakalalle ja lähdetään testaamaan tämmöset, että miten tämmöset suomalaiset uistimet toimii täällä Norjan vesillä. Laskuvesi justiinsa ja
Katsotaan, olisiko tässä kaloja. Mikäs? Eka heitto. Nätisti laittaa Antti. Laittaa mukavasti. Se on turskajäsessä. Ei oo iso. Ai ei oo iso. Aika pieni. Nosta vaan. Boat flippi tänne. Wow. Turska. On parempi. Saman kokoinen on kalaa. Kun toinen. Ollaanko valmiita nukkua? Joo. Tehtäisikö hamppareita? Olisiko aika hyvä? Joo. Tehtäis ruoka, sit lähettäis sinne rullakivirannalle, sit lähettäis vähän kalastelemaan. Valpi! Olisiko idea? Valpi varmaan. Sopii. Sopiiko se sulle? Onko hyvä? On. Mutta ei voi syödä. Oi että! Löydettiin tämmönen toinen rullakiviranta tästä ihan tien vierestä. On kyllä ihan komea paikka. Otan leipä, leipä heti. Otetaan. Ekat pulahukset, katsotaan. Tuntuupa kylmältä ajatus lähteä uimaan.
Näyttääpä kylmältä. Kyllä se myös tuntuu vähän kylmältä. Oliko kylmä? Vähän. Jaa, sehän pitää viritellä perhovehkeet kuntoon. Lähteä tarjoilemaan vähän pinturia noille. Tää on ihan tämmönen loukkeileva. On tää ihan tämmöstä murana. Sampan kanssa iltakalaa. Suhteellisen tyyni oli tuo järvi ja muutamia pintakäyntejä näkyy tuolla jo. Vaikuttaisi ihan hyvältä. Nopeasti nosti kyllä tämmösen vesisateen. Sammon kanssa vaihtui vähän suunnitelmat. Sen verran oli ötökkää tuolla, rupeessa tuuleen ja satamaan. Tultiin tähän merelle. Heti pongattiin delfiinit tuolla. Tää on vähän jyrkempi mäki. Täytyy olla kalapaikka, kun joku muukin on kulkenut täällä. On täällä ainakin kuningasrapu ollut. Kato, siellä nää delfiinit. Miten mennään? Voisi saa samaa verran. Seiti. Päästä tähän seiti pois. Vähän harmampi keli täällä nyt ja vettäkin on satanut minäkin koko aamun. Niin. Taitan pakata kamppeet tästä paikasta. Siirtyä eteenpäin. Eilen käytiin kalassa Sampan kanssa ja mä sain ehkä 5 seittiä ja ei ollut mitallisia vielä. Nähtiin hyppiviä taimenia ja delfiinejä ja pintovia kaloja, mutta ei me saatu niitä tarttumaan sitten. Voi olla, että itse ne oli pyöriäisiä. Mut hienon näköisiä otuksia. Isoja kuin mitkä. Aina piti vähän kelätä uistimet pois eestä, kun näki. Mitä lähdetään tekemään tänne? Haluaisitko mennä uimaan? Siinä pitäisi tuo kiviikko vielä päästä vaunulla, niin katsotaan miten meidän käy. Aiski lähti Sampan kanssa tsekkaamaan, olisiko siinä meille seuraava paikka. Aika siistit näkymät on täältä. Näytti peukkua. Sinne siis. Farmeja on niin paljon. Matka jatkuu. Vähän oli ehkä HC-paikka lasten kanssa ja sitten tässä oli ötökkää ihan törkeästi. Koitetaan löytää vähän fiksumpi paikka yöpymiseen. Hieno paikka oli kyllä. Löydettiin tästä vuorten keskellä tämmönen todella hieno kauppa. Maatkraakkeni. Sehän leivoi meille leivät ja kaikki. Ihan viimeisen päälle paikka. Siis ihan mieletön tuoksu. 20 minuuttia niin se leipo meille tänne. Lapissa homma toimii. Tai Norjassa. Siinä meidän tämän päivän uimat potkii. Et pääse. Ai et pääse. Kamelan.
Ai iso vaippa hei. Ai pii. Tää ei roikattaa. Kuva tuota sudenkolentaa. Ei si onko iso. Hyvä näköistä leipä. Aivan mahtava. Siitä kananmunat kylkeen. Siitä pikkuset eväsleivät ja... ja sen verran oli myräkkä, että taitaa lähteä sisämaahan päin. Taitaa olla vielä alamittainen. Kovee saalis. Siinä olisi vähän arpeettia vielä. Mitäs teet? Yritän hiota tätä kipua. Kyllä tää lähtee itse asiassa aika. Tää nyt todistaa, että Samppakin perkkaa kaloa. Saatiin velipoika perheineen kylään kanssa tänne erämaahan. Viime yönä joskus 3-4 aikaan kuului ääniä, niin sinne ne oli aamulla ilmaantunut.